maggots, and my daggers, baby, you're my Pokemon. Huomenta päivää ihmiset. Meillä on hyvä sää täällä Tallinnassa. Tänään kuvaillaan vähän Pokemonia. Meidän piti aluksi mennä tuohon Virukeskukseen, mutta ajateltiin, ettei jakseta kantaa sitten ostoksia koko päivää. Että mennään tähän vanhaan kaupunkiin eka ja laitetaan Pokemonit päälle ja lähdetään pelaamaan Pokemonia. Löydettiin ensimmäinen sali tästä heti, kun lähdettiin liikkeelle. Me ei voida vallottaa tätä, eikä ehkä olisi aikaakaan semmoiseen, mutta tultiin nyt hiilailemaan tähän vähän sitten Pokemoneen ja tullaan ottaa merkki tästä, että ollaan käyty täällä joskus. Ja nyt alkaa menee jo vähän semmoiseen kuntoon, että ei Marjalle enää hiilata tota noin, että ei käytetä enää sitten lisää noita, koska siitä ei paljon hyötyä ole. Stardusti otetaan tästä ilmaisia, että sitten saakko sen 20 per hedelmä, mutta sekin on jotain, sekin on jotain. Eniten mua houkuttaa vaan tää merkki, minkä mä saan tästä, kun mä pyöritän tätä sali. Mä en tiedä, saiko mä sen merkin jo, kun mä hiilasin vaan noita Pokemoneja. Ja vissiin saatiin se merkki jo siitä, kun me hiilattiin noita. Lähetään kattoo, löytyykö täältä mitään. Täällä olisi Croconaw-raidi jossain. Ja se loppuu ihan just, että me ei varmaan kerätä sinne. Piti tulla tämmöiseen kauniiseen paikkaan hakemaan yksi Pokemoni. Wobbuffet. Mulla on vaan yksi aikaisemmin napattuna ja tää on kyllä pakko nappaa. Ja tää on poika, mulla on jo itellä tyttö, niin tää olisi kyllä ihan kiva saada. Kierreheitto, great heitto vielä, niin eiköhän se siellä pysy. Ei pysynyt. Älä puffaa. Aha, se olikin 363 CP, mä katsoin, että se oli 63 tai 163 tai jotain, mä katsoin, että se oli ihan löysä, mutta ei ollutkaan. Vähän lagaa, mä en tiedä miksi tää mun Pokemon on lagannut nyt koko päivä. En tiedä, varmaan johtuu tosta uudesta päivityksestä sitten. No, me saatiin se ja ollaan siistillä, hienolla paikalla. Tässä viereisellä Pokestopilla meillä pitäisi olla Lickitung ja sieltähän se tuli. Mä en oo saanut yhtään villinä, joten pakkohan tää... Oi vitsi, ei se ollutkaan vielä. Katoin vaan, että vaaleanpunainen sieltä tuli. Ei me tätä oteta. Missä meidän Lickitung on? Ei hitto, tässä on just tää rakennus. Ei kai mun tarvi mennä toiselle puolelle. Sitten me ei kyllä ehkä saada tota. Se pitäisi olla tässä. En piti mennä tonne sisälle. Pyöritään tässä, jos me saatais se. Ei se taida tulla. Otetaan sit tuo. Näh, ei sekään pysynyt ekas pallossa. Mustaa pökköä pesää, niin sit pysyy. On lämmin päivä, on lämmin päivä. Hikeä puskee joku täällä kävelee. Noniin, nyt pysy. Alkaa pikkasen jalat puutumaan, kun noit mukulakivi astelee tämmösyä kangaskengillä, missä on ohkanen pohja, niin jokainen askelma, sä tunnet ne kivet tuo sun jaloissa. Ei. Me ollaan Onyxi muuten menossa nappaamaan. Täytyy toivoa, että se vielä olisi tuossa puistossa, mikä on meidän noka ees. Sieltä se Onyx tuli. En oo kauhean montaa villiä Onyxia saanut, niin sen takia oli pakko tulla nappaa tää. Ja tää on aika kova CP näköjään. Käytetään Golden Raspberryä ja mustaa palloa, että me saadaan tää kierreheitto ja sen jälkeen kuvaukset taas pystyyn. Toivottavasti se pysyy tossa ja ensimmäisessä heitossa muka. Et oo tosissas.
helpoin oniksi, minkä mä oon napannut. En oo kyllä kauhean montaa napannut, mutta se oli helpoin niistä. Aivan loistavaa. Ja tsekataan IV:t vielä tähän, että jos tää nyt sattuisi olemaan edes 80+. Okei, tää on 80+. Jees, jees. Hyvä, hyvä. Tää oli ihan kova. Alkoi tossa hiukomaan, niin käytiin burgeri ja ribis syömässä. Aivan mahtava burgeri, 6-5. Nyt ollaan menossa Virukeskukseen ja sitä ennen niin koitetaan tässä avata muutamat munat ja sit lähdetään käymään Virukeskuksessa, keräillään muutamat Pokemonit ja lähdetään takas laivalle. Vihdosta viimein olisi tulossa 3-5 kilsan munaa. Lähdetään kattoo, mitä sieltä tulee. Toivottavasti tulisi jotain hyvää. Stardustit on vaan niitä kaikkein tärkeimpiä. Eka oli Ponita. Ei tullut mitään hyvää. Jos nää 2 kilsat ois sit jotain hyviä, mitä täältä tulee seuraavaksi. 2-2. Sen jälkeen joudutaan vähän aikaa kävellä. Mä toivon, että me saadaan ne auki vielä ennen kuin me lähdetään täältä pois. Matchoppi, tää oli hyvä. Me saadaan Candy poweruppaamista varten. Ja viimeinen. Jos täältä tulisi vielä joku hyvä. Jos uusi matchoppi tulisi, niin se olisi aika mahtava. Execute. Tää oli hyvä kans. Virukeskuksessa ulkona ja täällä on näitä raideja vaikka muille jakaa. Nearby olisi 10 raidia, mutta ei nyt valitettavasti ole ehkä aikaa ja akkua lähtee enää veteleen noita. Kattokaa, siellä on Snorlaxia, Gengaria, Elektabutsia ja parit mitkä on alkamas vielä. Tai että täällä olisi ollut kiva olla ihan vaan pelaamassa Pokemonia pyörittelemässä vaikka noita raideja. Mutta tää ei tosiaan ollut pelkkä Pokemon Go-reissu, niin sen takia nyt sitten keskityttiin kaikkeen muuhunkin epäolennaiseen niin sanotusti tämän videon puolesta. Tos varmaan tulos tän reissun viimeiset munat alkaa olla nimittäin puhelimesta aika finaalisto ja akku ja lähdetään katsoa mitä näistä tulee. Stardustit on aina kivoja, että oi, tää oli hyvä. Vampi tosiaan tuli sieltä ja Stardustia kans ihan ok määrä. Tällä ei nyt enää ole sitten mitään kauheat väliä, koska mä oon saanut muutamat ihan kivat Pokemonit tällä reissulla. Ja et oo tosissas 5 kilsan muna ja sieltä tulee Natu. Natu. Loppu tuo jakso tuolta Tallinnasta vähän niinku niin sanotusti kesken. Mun loppu puhelimesta ihan kokonaan akku, koska virtapankki sanoi itsensä irti, eli siitä loppu kans akku. Mä latasin ehkä vähän liikaa sitten GoProt siellä, koska tuli kuvailtu aika paljon. Ja aika paljon on klippejä, mitä ette edes nähnyt tässä videossa. Mutta me voitais ottaa muutama poweruppi tähän vielä, koska me saatiin vähän Stardustia tuolta reissuun, niin voitais matchampia poweruppaa 2-3 kertaa riippuen siitä, että paljon tää nyt sitten vie Stardustia, että paljon jos tää nousee, niin me saadaan sitten vielä, ja me saadaan vielä 2. Ja mä painoin tosta poweruppaa, no muka no. Okei, ehkä mä painoin no. No ei päästy siihen 2500, mä luulin, että me päästään sinne, mutta ei me päästy. Saatiinpahan ainakin tuon matchampiin nyt pitkästä aikaa sitten poweruppailtuu ja olikohan mulla joku evolvi, mikä mun piti ottaa tässä vielä. Katsotaan. Mä ajattelin vielä yhden Porygonin evolvata tässä, koska mulla on Candy, näin poispäin, näin poispäin ja joku tulee kohta sanoa, että miksi sä säästä Candy. Hidden Power ja Hyper Beam. Tää tsekkaat, onks nää hyvät. Tää on paras movesetti Porygonille. Offensive ja defensive. Aivan loistavaa. Tää oli hyvä. Tässä on vielä tää Evolvi, mikä meidän piti ottaa. Elikkä Pikachusta Hatturaitsu. Ja täytyy toivoa, että akku lopu. Sieltä tuli
hattu pään raitsu meidän kokoelma, aivan loistavaa, 1353 CP, Sparkilla ja Wild Chargeilla. Ja meikäläinen kiittää kuittaa tässä vaiheessa tämän videon merkeistä. Mä teen tosiaan ne haasteet sitten vaikka seuraavassa Pokemon-videossa. Mulla on ollut tässä aika paljon kiireet, mä en oo kerännyt niitä tehdä. Ja se viime video oli semmonen extra filleri Pokemon-video, mihin mä en halunnut niitä sitten tehdä.